Joo, tervetuloa videon äärelle pari tosiaan. Tehdäänpäs nyt tämmönen, ei live-video, mutta tehdään tämmönen manuaalinen video, mikä julkaistaan joku päivä tässä, kun on aika, jopa huomio varmasti. Jos tosiaan kaikki ihmettelevät nyt sitä, että mikä tää Imatran videotekijät.nettisivu.fi on. Imatran videotekijät.nettisivu.fi täyttää sitä, että se ei ole mikään yhdistysmuotoinen yhdistysmuotoinen ryhmä lainkaan. Se on ihan perustuu tämmöiseen harrastustoimintaan nimikkeeseen vaan, ja sitä on vaan tämmöinen nimike pyörimässä tässä meidän nykyään ajan nettimaailmassa ja nykymaailmassa. Eikä se ei liity millään tavoin mihinkään yhdistykseen, eli semmoista perustuslakiin perustuvaa yhdistystä ei ole rekisteröity minnekään, mikä viittaisi Imatran videotekijät.nettisivu.fi. Se on tämmöinen harrastusnimike, mikä on tämmöinen vapaamuotoinen. Ja se on tosiaan toteutettu tuolta yhdistyksen avaimen kautta se verkkosivu tosiaan avattu. Ja toki se tullaan tässä lähiaikoina muokkaamaan tosiaan sen muotoiseksi, että siitä ei mitään tule sellaista ongelmaa, että se viittaisi suoraan johonkin yhdistykseen. Tämän hetkisen muodossa, mikä se on, niin se voi vähän vaikuttaa siihen, että tosiaan se olisi olemassa semmoista yhdistystä tehty, mutta se ei ole semmoista yhdistystä. Ei ole olemassa lainkaan Suomessa Imatran videotekijät.nettisivu.fi. Se on täys harrastusmuotoinen nimike. Ja mun video tulee jatkossa olemaan siellä kyseisellä Imatran videotekijät.nettisivu.fi verkossa. Siellä tosiaan jo paljon tullaan jakamaan tämmöistä niinku informaatiota tullaan jakamaan tosiaan tämmöistä erilaisista live-streameista, tapahtumista, asioista. Ja sitten todellakin on myös sit tosiaan semmoinen tapauskin varmaan tullaan jossain vaiheessa tekemään, että se pistetään pois se Imatran videotekijät. Mutta sitten meillä on tämmöinen niinku Facebook. Se on ihan täysin perustuu tämmöinen omalla nimellä toimiva Facebook-järjestelmä, eli tosiaan käytetään kun etutubetta. Semmoinen ihan löytyy olemassa laillinen versio tosiaan Facebookissa olemassa semmoinen mikä on käytössä. Ja se sitten tosiaan palvelee myöskin tämmöisessä meidän kyseisessä YouTube-asioissa ja videokatselussa. Et toki sekin voi tulla käyttöön. Se on nyt ollut jonkun aikaa käytössä toi Facebook ja etutubetta ja on tosiaan Facebookista ryhmänä sivuna löytyy niin tosiaan etutubetta ja kaikki pienellä kirjoittajissa löytyy. Se on vähän harvemmin käytössä oleva Facebook-sivusto, jos tosiaan se sitten tulee käyttöön jossain vaiheessa vähän paremmin, kun tässä saadaan tätä hommaa vaan rullaamaan. Tällä hetkellä ei ole mitään kuvaushaastatteluita tosiaan toteutettu vielä, mutta pikkuhiljaa niitäkin toteutellaan sitten tässä vuosien loppuvuoden varrella. Se nyt sitten niin ihmeellisenä. Mutta tosiaan striimi ei ole toteutettu sen takia, koska ei ole viitseliäisyyttä ollut, ei ole vehkeitä, millä sitä toteuttaa striimejä, mutta tämmöisiä manuaalisia videoita, mitä just tehdään, niin parhaimmillaan päin just tosiaan tehdään kameran avulla semmoista. Teipä sinne mitään, niin tosiaan mukavaa videohetken tunnelma katsella. Moikka moi!